Respira. Pira. Ya Allah. Pira. Oi. Eras. Pira. Ay, las. Hyvä, pira. Panteria. Tule ylös, pane nyt! No, just. Ja nyt rintakehä isoksi ja kova työntö. Pidä. Noin. Hyvä. Jalas. Niin. Hyvä. Jalas. Pidä. Ja alas. Hyvä. Pop. Alas. Hyvä. Ja alas. Loppuun saakka. No nyt meni hyvin, joo. Alas. Pidä. Ja alas. Hyvä. Hyvä. Ja alas. Tarkka vaan ja hyvin sinne. Ja nousi. Hyvä. Ja alas. Hyvä. No, ja alas. Niin. Opa! No niin. Ja alas. Hyvä. Ja ylös. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Ja ylös. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Okei. Ylös. Niin, tarkka. Pidä. Ja alas. Hyvä. Noin. Tarkasti nyt ollaan valmiina. Tule valmiina. Ennätys. No niin.
Yksi. Hyvä. Kaksi. Hyvä. Kolme. Hyvä. Ja oma ennätys oli siinä 62.3. Pidä. Pidä, pidä. Hyvä. Gracias.